päällä. Selkä tuolla, sen tuolla. Hyvä. Ja puristamalla. Ja heti lähtee. Ja purista. Rinne. Lantio edessä. Lantio edessä vaan. Pidä siinä. Ja purista. Nollain. Puoleen väliin. Noniin, puoleen väliin. 2 vielä. Perse välillä, perse edessä. Perse niin. Pysähdy. Pidä. Ja hitaasti. Kerta vielä. Perse edessä. Ai vittu kun hai. Mitä? Jatketaan, noniin. 2 vielä. Mulla on aina 11 lisää. Noniin. Viimeinen. Siitä stoppi. Alemmas. Perse edessä. Hankio edessä. Kela alemmas. Ota alas. Noniin. Joo, viimeinen. Alas. Joo, mä menen hyvä toisella. Istuin alas. Anna mennä reissuun alas vaan. Sieltä poistamalla. Ei mennä.